Mikko Petman. Reissun ensimmäinen jää takana ja viime leirillä sua ei nähtykään nyt taas mukana, niin miltä se jää maistuu? No hyvältä maistuu, vähän vielä reissu painaa jaloissa. Niin ihan hyvä, että saatiin ekat karstat pois jaloista Suomen jatkoon. No mites kun 3 peliä loppuviikossa tulossa, niin mitäs peleiltä odottelet? No kova tempo varmasti tulee ja kova tasaisia pelejä. Hieno nähdä länsinaapurin niin parhaimmista pitkästä aikaa. Et varmasti tulee hienoja pelejä ja vauhtia. No mitä sitten perinteinen kysymys jo, että kun Petmanen hyppää askiin Ruotsissa, niin mitä silloin tapahtuu? No aika paljon niin kaikkea, ei sitä oikein itsekään tiedä. Voi sattua kaiken näköistä.